Tämä on tarina siitä, miten suomen kielestä tuli kieli, jolla voi käydä koulua ja opiskella, lukea sanomalehtiä ja kirjoittaa niihin ja säätää lakeja ja käydä yhteiskunnallista keskustelua. Tässä kaikessa Johan Wilhelm Snellmanilla oli suuri rooli. 1800-luvun alussa Suomi oli osa Venäjää ja Ruotsin vallan jäljiltä sivistyneistön kieli oli ruotsi. Suomea puhui tavallinen kansa, mutta suomeksi ei voinut opiskella tai edetä merkittävään yhteiskunnalliseen asemaan. Kansallisromantiikan henki levisi halki Euroopan samaan aikaan, kun J.V. Snellman opiskeli Keski-Euroopassa. Snellman vakuuttui suomalaisen kulttuurin ja kielen edistämisen tärkeydestä. Alkoi itää ajatus siitä, että aikain saatossa Suomestakin voisi tulla itsenäinen valtio. Snellman teki työtä yhdessä Lönnrotin, Topeliuksen ja Fennomanien kanssa suomalaisten kansallisen itsetunnon herättämiseksi. Monet olivat syntyjään ruotsinkielisiä, mutta ymmärsivät suomen kielen tärkeyden maamme tulevaisuuden kannalta. Snellman halusi, että Suomesta tulisi koulun ja virastojen kieli. Hän halusi myös kohentaa maan talouselämää. Snellmanin ansiota oli, että Suomen markan arvo valuuttana vakautui vuonna 1865. Vuonna 1906, kun Snellmanin syntymästä oli kulunut 100 vuotta, syntyi liike vierasperäisten sukunimien suomalaistamiseksi. Seuraavien vuosien aikana noin 70 000 suomalaista suomensi sukunimensä. Esimerkiksi Björklundista tuli Koivulehto ja Sirenistä Saario. J.V. Snellman oli fennomaani, kansallisfilosofi, lehtimies, professori, senaattori, talousmies, valtiopäivämies ja perheen isä. Hän vaikutti merkittävästi suomen kielen aseman kohentumiseen ja siihen, että Suomesta tuli myöhemmin itsenäinen valtio. Monet pitävät Snellmania Suomen suurimpana valtiomiehenä.